pätkä Santalahteen. Ja Näsijärven rantaan. Siilinkari tuolla. Tuolta reilu puukka sitten vielä. Tuolta kun me vedettiin kokonaan syl läpi tonne lentävän niemen ja halkoniemen ja mitä kaikkea tuolla on.
Notsupaikkakin näköjään. Niin on perkele. Tokkipuisto ja vaikka mitä. Siihen matonpesu. Se jäätä löki äsken. Mitä on vielä auki on? Jaha, kaatas. Ja yhtä sormella tykättävää kesät talvet. Tumps. Tää on kyllä kiva, kun tämmönen on rakennettu. Fillari. Tulee rasistinen koirakyltti, ei mustia koiria.
Mitä maailma on menossa? This beach is always a big beach. Oh, rappu sitten kaikki.